Mulle päihderiippuvuudesta toipuminen tarkoitti sitä, että alkoi hahmottaa asioiden todellisen luonteen. Esimerkiksi sen, että majottuminen parkkihallin hissiin, jotta välttyisi vartijan kohtaamiselta, ei välttämättä ollutkaan merkki ylivertaisesta älykkyydestä, vaan syrjäytymisestä. Tai sen, että kotona ahdistavaksi käyneen ilmapiirin taustalla ei ollutkaan ilonpilaajaksi muuttunut poikaystävä, vaan se, että oli salaa tyhjentänyt tulevien appivanhempien viinikaapin ja sammunut kesken illanvieton tuttava pariskunnan vessaan. Päihderiippuvuuden yhteydessä puhutaankin usein puutteellisesta todellisuuden tajusta. Sillä viitataan yleensä niihin ajatusvääristymiin, jotka ylläpitää sitä päihteiden käyttöä ja sen riippuvuuden jatkumista. Tällä videolla mä kerron kuusi yleistä ajatusvirhettä, joiden tunnistaminen on ollut mulla edellytys päihderiippuvuudesta toipumisella. Aloitetaan mun henkilökohtaisesta lempimantrasta. Mä oon erilainen kuin muut. Ja koska mä oon erilainen kuin muut, niin mulle ei myöskään sovi samanlainen hoito kuin muille, eikä muhun päde ne samat säännöt kuin muihin. Muiden tarvii käydä säännöllisesti terapiassa tai vertaistukiryhmässä, mutta mulle riittää, että mä käyn vain just silloin, kun mua sattuu huvittaa. Muiden tarvii päästä eroon kaikesta päihteiden käytöstä, mutta mulle riittää vaan tää huumeiden käytön lopettaminen. Sen sijaan kaljaa mä voin juoda edelleen ihan niin kuin ennenkin. Tai niin kuin mun tapauksessani, mä muistan esimerkiksi hyvin sen, kun mä olin ekaa kertaa hoidossa vertaistukiryhmässä. Mä istuin siinä ringissä suunnilleen kymmenen muun ihmisen kanssa ja ihmettelin, että mitä mä siellä oikein tein. Mun ympärillänihan oli pelkkiä vanhoja miehiä ja elämänsä pilanneita rapajuoppoja. Mä taas oli vähän päälle parikymppinen nuori nainen, jolla oli hieno merkkilaukku, siistit vaatteet ja voimassa oleva ajokortti. Sen sijaan, että mä olisin oikeasti keskittynyt siihen, että mikä meitä kaikkia oikein yhdisti, että minkä takia me ylipäätään oltiin siellä, niin mä vaan jatkuvasti etin eroja mun ja niiden muiden kokemusten välillä. Ja mitä enemmän eroja mä löysin, niin sitä vakuuttuneemmaksi mä tulin siitä, että mä oon sekä ihmisenä että päihderiippuvaisena eräänlainen poikkeustapaus. Ja sen takia näillä ihmisillä täällä tai ylipäätään millään vertaistukeen perustuvalla hoidolla ei voi olla mulle mitään annettavaa. Tämä ajattelu on mun mielestäni myös syynä siihen, että miksi semmoinen liika yksilöllisyyden ja niiden yksilöllisten erojen korostaminen voi olla päihdehoidossa joskus vähän kaksteräinen miakka. Et toisaalta on tietysti tärkeää, että ne yksilölliset tarpeet ja se elämäntilanne otetaan siinä hoidossa huomioon. Mutta sitten samaan aikaan olisi mun mielestäni myös hyvä pysähtyä kysymään, että missä kohtaa menee se raja, jolloin se yksilöllisyyden ja niiden yksilöllisten erojen korostaminen alkaakin kääntyä sitä hoitoa vastaan. Toinen ajattelumalli, joka on varmasti läheisille ainakin tuttu, niin on tämmöinen, että mä pystyn lopettamaan ihan koska vaan mä haluan. Varmasti klassisin esimerkki tämmöisestä ajattelusta on tietenkin tipaton tammikuu, Sellaiselle ihmiselle, jolla ei ole mitään ongelmaa päihteiden käytön kanssa, niin se tipaton tammikuu voi toimia ihan hyvänäkin keinona pohtia sitä omaa alkoholin käyttöä ja että mitä se alkoholi oikeastaan itselleen edes merkitsee. Sen sijaan päihderiippuvaiselle se tipaton tammikuu on valitettavan usein vain keino oikeuttaa sen koko loppuvuoden juominen. Jos sen onnistuu viemään kunnialla läpi tai no ees puolenkin väliin siitä, niin päihderiippuvaisen logiikalla se ei voi tarkoittaa mitään muuta kuin yhtä asiaa. Nimittäin sitä, että mitään ongelmaa ei ole olemassa. Ja koska mitään ongelmaa ei ole olemassa, ei ole myöskään mitään syytä olla käyttämättä päihteitä. Ja jos joku kehtaa myöhemminkään vihjailla siitä, että oliskohan sulla ton päihteiden käytön kanssa vähän ongelmia, niin aina voi muistuttaa tämmöstä huonomuistista läheistä siitä, että kyllähän sä tiedät, että mä pystyn lopettaa ihan milloin mä haluan. Muistatko senkin vuoden 2005 tammikuun, jolloin onnistuin olemaan melkein kokonaisen kuukauden käyttämättä? Tämä kolmas ajattelumalli on vähän niin kuin sukua tälle edelliselle ja menee suurin piirtein näin, että mut en mä ota kun vähä. Vaikka viimeiset 150 kertaa onkin mennyt aivan päin helvettiä, niin tällä kertaa mä kyllä onnistun lopettaan sen ekan pillerin tai lasillisen jälkeen. Eli aliarvioidaan sitä sairautta ja yliarvioidaan sitä omaa kykyä kontrolloida päihteiden käyttöä. Läheisten näkökulmasta tämä tietenkin näyttäytyy täysin reikäpäisenä touhuna. Et miten voi olla, että ihminen, jonka päihteiden käyttö ei koskaan jää siihen yhteen, niin edelleen muka kuvittelee, että nyt tällä kertaa se jotenkin muka onnistuu. Päiderippuvaiselle sen sijaan tämä on täysin looginen ajatus, koska hänen mielestään ne aikaisemmat epäonnistumiset ei ole merkki siitä, että nyt pitäisi lopettaa, vaan siitä, että vielä takana ei ole riittävästi harjoitusta. Sen takia kaikkein loogisin ja järkevin ratkaisu ongelman korjaamiseksi onkin jatkaa sen päihteiden käytön opetteluun, kunnes se kohtuukäyttö alkaa luonnistua. Toinen sovellus tästä samasta ajattelusta voi olla sellainen, jossa päihderiippuvainen ei itsekään kykene hahmottamaan, että se kontrollikyky siihen päihteiden käyttöön on jo täysin mennyt. Mun poikaystäväni esimerkiksi usein ihmetteli sitä, että minkä takia mun piti vetää päätäyteen aina silloin, kun seuraavana päivänä oli joku tärkeä tentti tai juhlat, joihin meidän olisi pitänyt osallistua. Mitä mun poikaystäväni ei kuitenkaan ymmärtänyt, oli se, että myös minulle itselleni tuli täytenä yllätyksenä, että näin pääs käymään. Ei mun tarkoitukseni ollut nimittäin koskaan vetää mitään räkäkännejä, vaan ainoastaan rentoutuu nauttimalla 12 senttiä viiniä ennen raskasta opiskeluviikkoa. Neljännekseen itsensä palkitseminen. Yksi versio tämmöisestä ajattelusta voi olla vaikkapa se, että mä ansaitsen saada ottaa. Nyt kun mä oon paiskinut koko viikon töitä kellon ympäri ja maksa-arvotkin on taas viitearvojen rajoissa, niin nyt mä oon kyllä ansainnut korkata sen viinipullon. Tai vaihtoehtoisesti, koska mun elämäni on niin raskasta ja vaikeeta, niin mä oon ansainnut välillä rentoutua. Mun täytyy tunnustaa, että mulla ei ihan hirveän montaa semmoista selvää ajanjaksoa siihen käyttävää aikaa mahtunut. Mutta aina silloin harvoin, kun niitä oli, niin mä tein niistä aina valtavan numeron. Mä varmistin, että mun poikaystäväni varmasti ymmärsi, että minkälaisen uhrauksen mä olin hänen takiaan tehnyt. Ja sen jälkeen, kun mä olin pitänyt semmoisen pitkän ja katkeran palopuheen siitä, että miten epäitsekäs teko oli olla pari päivää käyttämättä, ja minkälaisessa kiitollisuuden velassa mun poikaystävä mulle tämän takia oli, niin siitä olikin sitten helppo lähteä hyvällä omalla tunnolla vetää päätäyteen. Mä en yhtään ihmettelekään sitä, että minkä takia ne väkisin selvinpäin vietetyt ajanjaksot saattaa olla läheisille joskus jopa raskaampia kuin se itse päihteiden käyttäminen. Koska silloin kun mäkin onnistuin olen jonkun aikaa käyttämättä, niin meillä oli kuitenkin kotona koko ajan semmoinen todella kireä, räjähdysaltis ilmapiiri. Et se oli kaikille selvää, että jossain kohtaa mä kuitenkin ratkeen mutta kysymys vaan oli, että miten ja milloin se tapahtuu. Ja sitten kun se lopulta tapahtui, niin vaikka se oli tietysti myös valtava pettymys, niin se oli jollain tavalla myös vähän semmoinen ehkä huojentavakin asia. Tämä seuraava on oikeastaan mun mielestäni semmoinen meta-ajatus, joka voi olla usein näiden muiden ajatusvääristymien taustalla. Ja tämä menee suurin piirtein näin, että Mä jään jostain paitsi, jos mä en käytä. Ja vielä tarkemmin sanottuna, mä jään paitsi kaikesta hauskasta, jos mä en käytä. Mun elämästäni tulee tylsää, harmaata ja merkityksetöntä. Mä en enää koskaan voi olla onnellinen tai pysty rentoutumaan kunnolla, jos mä en saa käyttää päihteitä. Silloin kun mun päihderiippuvuus oli pahimmillaan, niin mä en pelännyt mitään niin paljon kun sitä toipumista. Et mä olin valmis, vaikka riskeeraan oman henkeni sen takia, että mä en joutuisi luopumaan siitä päihteiden käytöstä. Ja se, mikä muosiin toipumisessa niin paljon pelotti, niin oli se, että mä pelkäsin menettäväni sen myötä jotain sellaista, mitä mä en voisi saada mistään muualta kuin niistä päihteistä. Ja se jokin oli semmoinen tietynlainen vapauden tunne, tai merkityksellisyyden kokemus. Tietysti läheisten näkökulmasta tämä näyttäytyi jälleen kerran täysin harhaisena käytöksenä. Koska ne asiat, mitä mä itse asiassa pelkäsin eniten sen raittiuden myötä menettäväni, niin ne oli niitä, jotka mä olin jo aikaa sitten sen riippuvuuden takia menettänyt. Et enhän mä ollut enää pitkää aikaa ollut oikeasti vapaa tai saanut mitään hyvää oloa siitä päihteiden käytöstä. Et päinvastoin, sillä välin kun mä olin yrittänyt käyttää ja ryypätä siihen mun jatkuvasti tyhjenevää elämääni lisää sisältöä, niin ne loputkin mulle tärkeät asiat ja ihmiset hävisivät mun ympäriltä. Mä väittäisinkin, että se mitä päihdepalveluissa usein nimitetään motivaation puutteeksi, niin onkin itse asiassa pelkoa sitä toipumista kohtaan. Ja sen takia mun mielestä oliskin tärkeää kysyä, että miten sitä pelkoa voidaan lievittää, jotta se motivaatio hoitoon heräisi. Kuudentena ajattelumalli, joka menee näin, että ei se päihteiden käyttö itsessään ole mikään ongelma, vaan pelkkä oire. Ja tämähän on semmoinen muna- kanakeskustelu, jota käydään ihan tiedeyhteisönkin sisällä, että kumpi tuli ensin, päihderiippuvuus vai mielenterveysongelmat, tai päihderiippuvuus vai syrjäytyminen, et onko juomisesta johtuva masennus vai masennuksesta johtuva juominen. Vaikka tiedekuntien välillä tämän keskustelun käyminen onkin tietysti tärkeää, niin sairauden akuutissa vaiheessa tämän asian pohtiminen ei välttämättä aina edistä sitä toipumista. Mä itse esimerkiksi rakastin kysymystä siitä, että Reeta, miksi sä käytät päihteitä? Kun tämä kysymys tuli, niin mä tiesin, että nyt mulla on mahdollisuus harhauttaa keskustelu semmoisille sivuraiteille, että niiltä ei kyllä enää päästä navigoimaan takaisin sen varsinaisen ongelman, eli riippuvuuden pariin. Että tämän kysymyksen avulla mä pääsin aina kääntämään sen keskustelun pois siitä päihteiden käytöstä jonnekin muualle, esimerkiksi mun lapsuuteen, tai vaikeisiin olosuhteisiin, tai niihin mun läheisiin, jotka oli mun mielestäni syyllisiä lähestulkoon kaikkeen. Ja niin kauan kuin mä pystyin vakuuttamaan myös muut siitä, että se varsinainen ongelma, jota nyt piti lähteä ratkaiseen, niin oli jossain muualla kuin siinä päihteiden käytössä. Niin mun ei tarvinnut koskaan pelätä sitä, että kukaan pääsisi mun ja sen mun riippuvuuden väliin. Tässä nyt oli muutama esimerkki niistä ajatusvääristymistä, että mitä mä tunnistan siitä mun omasta ajattelustani ja jotka on ollut mulla henkilökohtaisesti sen toipumisen esteenä. Olisi kiinnostava kuulla, että minkälaisiin ajatusvääristymiin sä oot itse törmännyt tai minkälaisia ajatusvääristymiä sä tunnistat omasta tai jonkun läheisen ajattelusta. Käy jättäen kommentti niin jatketaan keskustelua sitä kautta. Kiva, kun katsoitte videon ja moikka!